Tekoälyllä voidaan tuottaa monenlaista materiaalia, mutta siihen materiaaliin voi tulla outoja sävyjä tai jopa syrjivää sisältöä. Selvitetään seuraavaksi, mistä nämä johtuu. Aiheena siis tekoälyn virhepäätelmät ja vinoumat. Nyt on aika tarkastella tekoälyn käyttöä sen rajoittuneisuuden kautta. Tekoäly tekee virhepäätelmiä ja sen vastaukset voi olla vinoutuneita. Käydään läpi vähän näitä asioita ja pohditaan käyttäjän vastuuta. Kuten Dian ensimmäinen ja toinen kohta osoittaa, tekoälyllä on perustavanlaatuisia rajoituksia. Meidän pitää ymmärtää, että tekoäly käsittelee, prosessoi ja tuottaa tietoa, mutta sillä ei ole ihmisen kaltaista ymmärrystä tai tietoisuutta. Tekoäly ei pysty ihmisen tavoin luomaan merkityksiä tai tulkitsemaan tietoa, vaikka erityisesti generatiivinen tekoäly jäljitteleekin tuotoksissaan ihmisen kaltaista toimintaa. Sen taustalla toimivat mallit perustuu pelkkään koneoppimiseen, algoritmeihin ja siihen taustalla olevaan dataan. Tämä jäljittely ja prosessointi ilman ymmärrystä asettaa suuren vastuun käyttäjälle. Tekoälyllä ei ole kykyä eettiseen tai moraaliseen pohdintaan, ei omaa tuntoa tai kykyä tunteisiin ja empatiaan. Edellä mainitusta syistä johtuen erityinen vastuu tekoälyn luoman tiedon hyödyntämisestä ja tulkinnasta on aina sen käyttäjillä, eli meillä ihmisillä. Jotta tekoälyä voitaisiin hyödyntää kasvatuksessa ja koulutuksessa lainmukaisesti, turvallisesti, luotettavasti ja oikeudenmukaisesti, sen käyttäjien täytyy ymmärtää, mitä tekoäly todella on. Käyttäjän on ymmärrettävä, minkälaisia virhepäätelmiä tekoäly voi tehdä ja millaisia vinoumia tai englanniksi bias sen tuotoksissa voi esiintyä. Tekoälyn käytössä on kriittistä tuntea syrjimättömyyden, yhdenvertaisuuden ja tasa-arvoon vaikuttavat tekijät. Yhteenvetona myös siis voidaan todeta, että vaikka tekoäly on tehokas työkalu, se ei ole eettinen tai moraalinen toimija. Sen vastuullinen hyödyntäminen edellyttää ymmärrystä sen rajoituksista ja vaatii ihmiseltä aina viime kädessä tulkinnan ja vastuun tekoälyn tuotoksista. Nyt me sukellamme vastuullisen käytön ytimeen, virhepäätelmien ja vinoumien tunnistamiseen. Kyky tunnistaa niitä tekoälyn virhepäätelmiä ja vinoumia sekä ehkäistä syrjintää on keskeinen osa kasvatuksen ja koulutuksen organisaatioiden tekoälyvaatimuksia. Tämä valmius ei synny itsestään. On tärkeää ymmärtää, että tekoälyn luotettavuutta, virhepäätelmiä tai vinoumia on mahdotonta arvioida luotettavasti ainoastaan tekoälyn tuotosten pohjalta. Sen sijaan luotettavaa tunnistaminen edellyttää, että tekoälyn toiminta on tehty läpinäkyväksi ja ymmärrettäväksi. Valitettavasti yleisesti toimivia menetelmiä tai standardeja tekoälyn vinoumien ja virhepäätelmien automaattiseen tunnistamiseen ei ole olemassa. Tekoälyn käyttö riippuu aina tilanteesta ja siitä, mihin sitä käytetään. Vaikka tekoäly ei itse automaattisesti huomaa virheitä tai puolueellisuutta tiedoissaan, on olemassa työkaluja ja tapoja, joilla ihmiset voi tarkistaa ne. Datan vinoumien havaitsemiseen on kehitetty menetelmiä ja sovelluksia, samoin tekoälyn opetusdatan ja mallien validointiin. Näiden menetelmien ja sovellusten käyttö edellyttää kuitenkin, voi sanoa, että vaativaa erityisosaamista. Nämä asettaa tosi suuren vastuun koulutuksen järjestäjille, erityisesti kun käytetään tekoälypohjaista oppimisanalytiikkaa. Tuolla järjestäjien olisi hyvä edellyttää niiden järjestelmien toimittajilta luotettavaa analyysiä sen tekoälyn algoritmista ja datapohjaista vinoutumista. Tällä varmistetaan, että vinoumat on tunnistettu ja niiden pohjalta pystytään tulkitsemaan tekoälyn tuotoksia oikein sekä estämään syrjintää. Seuraavaksi me määritellään kaksi keskeistä, usein toisiinsa sekoittuvaa käsitettä tekoälyn vastuullisessa käytössä. Virhepäätelmän ja vinouman. Virhepäätelmissä puhutaan, kun tekoälyn algoritmit tuottaa virheellisiä tuotoksia ja tuotoksia päättelevät väärin, mikä johtuu useimmiten tekoälymallista ja algoritmista. Virhepäätelmät ei kuitenkaan johdu aina vaan tekniikasta.
Virhepäätelmä syntyy myös silloin, kun käyttäjä virheellisesti käyttää tekoälyä tai tulkitsee sen tuottamia tuloksia ja tuotoksia väärin. Vinouma, niin se on taas luonteeltaan systemaattisempi ongelma. Vinoumista puhutaan, kun tekoäly tuottaa systemaattisesti vääristyneitä tuloksia ja tuotoksia. Vinoumat on aika vakava, koska ne voi aiheuttaa syrjintää ja syventää rakenteellista epäyhtenvertaisuutta ja epätasa-arvoa. Vinoumien syyt voi olla moninaiset. Vinoumat voi johtua joko käytetystä datasta, algoritmien toiminnasta tai jopa tietoisesta valinnasta. Esimerkiksi tekoälyn käyttämä opetusdata voi olla koottu toisesta kontekstista tai populaatiosta, ja sitä sovelletaan nykyiseen tilanteeseen ja populaatioon. Esimerkiksi tekoälyä koulutettaessa syötettiin paljon kuvia rehtoreista. Menneisyydessä rehtorit oli usein miehiä, mutta nykypäivänä tilanne on aivan toinen. Tekoäly voi kuitenkin vanhan datan perusteella edelleen oletusarvoisesti piirtää rehtorin pääsääntöisesti mieheksi. Toisaalta vinoumat voi johtua yhtä hyvin myös käyttäjän tulkinnoista. Vinoumat voi aiheuttaa syrjintää ja syventää rakenteellista epäyhdenvertaisuutta ja epätasa-arvoa. Nämä vinouman juttujen määritelmät auttaa meitä ymmärtämään, miksi tekoälyn tuotokset ei ole itsestään luotettavia ja korostavat käyttäjien kriittisen arvioinnin tärkeyttä. Katsotaanpa sitten niitä taitoja, joita me tarvitaan sen tekoälyn virhepäätelmien ja vinoumien tunnistamiseen. Kuten me todettiin, tekoälyn tuotokset ei ole itsessään luotettavia. Tämän luotettavuuden ja oikeudellisuuden arviointiin puolestaan edellytetään käyttäjiltä hyviä tekoälytaitoja. Tekoälytaidot on laaja kokonaisuus. Niihin sisältyy varsinaisen algoritmisen ajattelun ohella myös monilukutaito ja kriittisen ajattelun taidot. Nämä taidot on välttämätön perusta, kun tekoälyä hyödynnetään. Nämä taidot on tärkeitä, erityisesti tekoälyn hyödyntämisessä, kuten tiedon tuottamisessa, päättelyn tukena ja analyyseissä. Ne on pohjana myös muiden tekoälypohjaisten tuotosten tekemisessä. On hyvä muistaa, että tekoälytaidot ovat monelle meistä uusia, joten niiden oppiminen ei ole yhden ihmisen suoritus. Se on parhaimmillaan opettajien ja oppijoiden yhteinen matka. Ja lopuksi näiden taitojen oppiminen tukee koko organisaatiota. Tämän osaamisen kehittäminen tukee kasvatuksen ja koulutuksen organisaatioita sekä tekoälyn käyttäjiä arvioimaan tekoälyn luotettavuutta ja oikeellisuutta. Erityisen tärkeää on, että se auttaa arvioimaan tekoälyn ja sen käytön etiikkaa. Nyt me pureudutaan siihen, mistä nämä virhepäätelmät ja syrjintäriskit todella kumpuavat. Karkeasti ottaen tekoälyn käytön virhepäätelmät ja vinoumat sekä syrjintäriskit voidaan jakaa 3 pääluokkaan. Ensimmäinen luokka liittyy itse tekoälyn toiminnasta johtuviin vinoumiin, joita on esimerkiksi algoritmien ja datan vinouma. Toinen luokka taas koskee käyttäjän toiminnasta ja tulkinnasta johtuvia vinoumia. Näitä on esimerkiksi sitten puutteelliset käyttötaidot tai tekoälyn tuottaman tiedon väärä tulkinta ja ymmärtäminen. Erityisen kriittistä on tunnistaa 3. luokka, eli systeemisestä vinoutumista johtuvat riskit. Nämä johtuu koulutusjärjestelmän toiminnasta ja organisaation toimintakulttuurista. Esimerkiksi koulutusjärjestelmän rakenteet ja toimintatavat voi vaikuttaa siihen käytettävään dataan sekä tiedon käsittelyyn, ja se luo sitten niitä vinoumia. Esimerkiksi jos koulutuksen järjestäjä keräisi vaikkapa oppilashallintojärjestelmästä puutteellista tai vajaata oppijadataa syrjäytymisriskin tunnistamiseen. Tekoälymalli voisi vinoutua ja se voisi alkaa arvioida oppijoita liian kapeiden kriteereiden perusteella, mikä saattaisi sitten virheellisesti nostaa esiin oppijoita, joita se riski ei koske. Tällainen vinouma olisi seurausta tiedonkäsittelytavoista. Näin ei kuitenkaan pitäisi toimia. Lisäksi meidän on huomioitava tekoälyn kehityksen yleinen konteksti. Tekoälysovellusten kehittäminen ei ole irrallaan kulttuurisesta ja historiallisesta kontekstista, arvoista tai muista taustavaikuttimista.
Tällä hetkellä erityisesti generatiivinen tekoäly pohjautuu pitkälti suuryhtiöiden kaupalliseen kehitystyöhön ja niiden tarjoamien pilvipalvelimien laskentakapasiteettiin ja sitten tietysti siihen niiden käyttämään dataan. Ja juuri tässä piilee suuri haaste meidän koko Suomen koulutusjärjestelmän kannalta. Tekoälysovelluksista on nimittäin harvoin huomioitu esimerkiksi just suomen kielen erityispiirteet ja kulttuurinen konteksti. Samoin usein jää huomioimatta suomalaisten opetussuunnitelmien ja tulkintojen perusteiden arvopohja. Tämä kaupallinen ja globaali kehityspohja luo siis itsessään systeemisiä vinoumia, kun niitä sovelletaan meidän kansalliseen koulutuskontekstiin. Virheet algoritmeissa tai tekoälymallin luonnissa. Niin, paneudutaan vielä lopuksi tekoälyn vinoutumien ja virhepäätelmien konkreettisiin lähteisiin. Nämä esimerkit auttaa ymmärtämään, miksi pelkkä tuotoksen tarkastelu ei riitä. Kuten aiemmin todettiin, aloitetaan tekniikasta. Vinoumia voi syntyä jo siinä vaiheessa, kun tekoälyä suunnitellaan. Me puhutaan tällöin algoritmien suunnitteluvirheistä. Me on ymmärtänyt, että vinoumat ja syrjintä tekoälyssä johtuu siitä, että se data on huonoa, mutta entä jos se data onkin ihan oikein? Voiko se silti mennä pieleen? No kyllähän se voi. Ja tämä on tosi tärkeä huomio. Vaikka se käytetty data itsessään olisi ihan virheetöntä, niin suunnitteluvirheet siinä vaiheessa, kun niitä algoritmeja tai tekoälymallia kehitetään, voi vinouttaa niitä algoritmeja ja sitä, miten ne dataa tulkitsee. No, millaisista virheellistä jutuista me nyt puhutaan? No ne virheet voi olla niin isoja loogisia suunnitteluvirheitä kuin ihan pieniä teknisiä virheitäkin siinä koodissa. Koko se prosessi, miten ne algoritmit kehitetään, miten se tekoälymalli koulutetaan ja miten se testaus ja jälkiprosessointi tehdään, vaikuttaa ihan suunnattomasti siihen, onko niissä algoritmeissa ja tekoälyn toiminnassa vinoumia. Keksittynä esimerkkinä koulun uusi lukujärjestyksiä tekevä tekoäly asetti kaikki valinnaiset pitkän matematiikan kurssit samaan aikaan pakollisten ruotsin tuntien kanssa, koska algoritmin suunnittelussa oli tehty virhe, joka priorisoi tiettyjä luokkatiloja sen sijaan, että olisi katsottu niitä oppijoiden kurssitoiveita. Vaikka oppilaiden täysin oikea valintadata oli syötetty sinne järjestelmään. Aivan, eli ne vinoumat voisi näkyä niin kuin kielteisinä yhdenvertaisuusvaikutuksina, eli käytännössä ihan selvänä syrjintänä, vaikka se alkuperäinen data olisi ollut aivan puhdasta. Kyllä. Kakkoskohtana datan käyttö väärässä yhteydessä. Aivan. Tämä kuulostaa siis siltä, että vaikka tieto olisi oikein, sitä käytetään väärään asiaan. Just näin. Sille tekoälymallille on saatettu valita opetusdataksi semmoista tietoa, joka ei vaan sovi siihen käyttökohteeseen. Sen datan ilmaisuvoima, eli se mitä se oikeasti kertoo, ei vaan riitä kuvaamaan niitä haluttuja juttuja. Eli sinänsä ihan oikeaa dataa käytetään väärässä paikassa tai ne muuttujat, joita tarkastellaan, on valittu väärin. Kolmas keskeinen ongelma liittyy siihen datan määrään. Jos tekoälyn opetukseen käytetty datan määrä on ollut liian vähäinen, mallin luotettavuus heikkenee aivan välittömästi. Jos sitä opetukseen käytettävää dataa on ollut liian vähän, niin ei sillä vaan pysty tekemään laadukkaita ja tarkkoja tekoälymalleja. Eikä niitä pysty kunnolla testaamaankaan. Tämä johtaa tosi helposti virhepäätelmiin ja vinoutumiin. Ja monesti koneoppiminen vaatii ihan valtavan suuria datamassoja, sitä niin sanottua big dataa, että se alkaa niin toimimaan luotettavasti. Esimerkiksi tekoäly ennusti virheellisesti, että kukaan ei halua lukea pitkään saksaa, koska tekoäly oli opetettu vain yhden pienen matikkapainotteisen luokan 8C kurssivalintadatalla. Eli dataa pitää olla tosi paljon. Mutta entä jos se data on jo valmis pinksallaan? No tämä on just se ydinongelma. Jos se opetusdata on valittu alun perin virheellisesti, se voi olla vaikka tosi yksipuolista tai se ei vaan sovi siihen tarkoitukseen, niin silloin se koko homma menee pieleen. Data voi silloin edustaa tosi huonosti sitä laajempaa joukkoa ja sen ominaisuuksia.
tämä luo sitten väkisin niitä vinoumia sinne tekoälymalliin ja sitä kautta niitä tuloksia, mitä se tekoäly sitten tuottaa. No, minkälaisia muunlaisia ongelmia voi tulla sitten siinä lähtödatassa? No, lähtödatassa olevat puutteet tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että datajoukoissa on reikiä, eli puuttuu aivan olennaisia tietoja tai siellä on vääriä tietoja. Siellä voi olla virheellisiä arvoja ja sieltä puuttuu kokonaan tietoja. Ja onhan se nyt selvää, että jos data on valmiiksi virheellistä, niin ei se tekoälyn tuotoskaan silloin voi olla oikea. Ja sen takia se datan siivoaminen ja laadun varmistus on ehkä kaikkein ainakin yksi olennaisimmista vaiheista koko sen tekoälyn kehittämisessä. Niiden puuttuvien tai oudolta näyttävien arvojen korjaaminen, niin siihen on olemassa erilaisia menetelmiä, mutta niiden luotettavuus pitää aina erikseen arvioida tarkkaan. Tästä esimerkkinä tekoäly jättäisi Maijan pois koulukyyntisuunnitelmasta, koska hänen kotiosoitetieto puuttuu kokonaan sieltä oppijarekisteristä. Kerrotko, Matti, mitä tarkoitetaan väärällä yleistämisellä tässä kontekstissa? No joo, eli tekoälyn kanssa on helppo sortua siihen, että tehdään vääriä yleistyksiä eri ryhmien, eri populaatioiden välillä. Etenkin siellä oppimisanalytiikan puolella pitää olla tarkkana, että eri oppilasryhmien, joukkojen välillä ei voi tehdä suoria johtopäätöksiä. Ihan esimerkkinä, vaikka sulla olisi dataa luokan 5A-oppimisesta tosi pitkältä ajalta, niin sinä et voi sen pohjalta tehdä kovin vahvoja päätelmiä luokasta 5B. Eikä siinä kaikki edes viime vuoden 5B-luokan tuloksista, niin ei voi suoraan yhdistää tämän vuoden 5B-luokkaan. Tilanteet muuttuu. Seuraavana listalla on aggregointi. Tämä termi ei ainakaan mulle aukea kaikkein hyvin, niin miten se menee? No, aggregointi tarkoittaa käytännössä tietojen yhdistelyä ja niputtamista, esimerkiksi niin kuin keskiarvojen laskemista. Jos sinulla on tosi heterogeeninen eli kirjava aineisto ja siitä laskee niitä keskiarvoja tai tekee malleja, jotka perustuu niihin keskiarvoihin, niin se tulos ei kuvaa enää kovin hyvin sitä alkuperäistä kohderyhmää, eikä sitä voi ainakaan soveltaa yksittäiseen oppijaan enää. Sen sijaan, että käytettäisiin näitä ryhmään perustuvia laskelmia, kuten vaikka sitä kuuluisaa Gaussin käyrää, niin tarkempia tuloksia tekoälyssä ja oppimisanalytiikissa saadaan usein käyttämällä yksilön omaa pitkän ajan dataa. Sitä kutsutaan ideograafiseksi lähestymistavaksi ja konkretisoituna tämä voisi tarkoittaa esimerkiksi tilannetta, jossa tekoäly suosittelee opettajalle hitaampaa etenemistahtia, koska se on laskenut koko luokan oppimistulosten keskiarvon. Ja se peitti sitten alleen sen, että luokassa oli 10 huippunopeaa oppijaa ja 10 erityisen tuen tarvitsijaa. Viimeisenä ongelmakohtana käsittelemme vanhentunutta dataa. Se on myös yleinen kompastuskivi. Se data, jolla se malli on koulutettu, voi kuvata mennyttä aikaa ja vanhaa tilannetta ja vanhoja rakenteita. Silloin se sopii tosi huonosti selittämään tätä nykyistä tilannetta. Esimerkiksi aiemmin kerätty data voi heijastaa asenteita, jotka oli yleisiä joskus ennen. Tai siellä näkyy syrjintään liittyviä epäyhdenvertaisuutta tai sukupuolten välistä epätasa-arvoa. Samoin jos koulutusjärjestelmään, opetussuunnitelmiin tai tutkintojen perusteisiin on tullut isoja muutoksia, pitää tosi tarkkaan miettiä, miten se vanha data oppijoista enää sopii tähän päivään. Se ydinkysymys on, että kuinka hyvin se historia ylipäätään voi ennustaa tulevaisuutta. Ja tähän liittyy vielä se, että meillä on laissa velvoitteet edistää yhdenvertaisuutta ja tasa-arvoa. Se vaatii koulutuksen järjestäjiltä aktiivisia toimia, joilla yhdenvertaisuus varmistetaan. Yksi keino tähän on niin sanottu positiivinen erityiskohtelu. Näiden vinoumien ja virhepäätelmien lisäksi kuulee puhuttavan vähän leikkisämmin tekoälyhallusinaatiosta. Mitä se tarkoittaa, kun tekoäly hallusinoi? No, tekoäly tuottaa sille syötetyn datan pohjalta tuotoksia, jotka näyttää sen mallin vinkkelistä katsottuna ihan oikeilta ja loogisilta,
mutta ne ei vaan sitten vastaa todellisuuden faktoja. Se vetää hatusta asioita, jotka ei ole todellisia tai tosia. Tässä ei ole yleensä kyse varsinaisesta vinoumista siellä datassa tai algoritmeissa. No miten näitä vinoumia ja syrjintäriskejä sitten valvotaan? Puhutaan tekoälymallin yhdenvertaisuusauditoinnista ja testauksesta. No tämä on se lopputarkastus. Kun näitä malleja auditoidaan, eli tarkastetaan ja testataan, niin on ihan olennaista ottaa huomioon meidän oman kansallisen yhdenvertaisuus- ja tasa-arvolainsäädännön lähtökohdat ja velvoitteet. Ei riitä, että katsotaan jotain kansainvälisiä malleja. Ne kansainvälisesti käytetyt menetelmät ei nimittäin välttämättä ole ollenkaan yhdenmukaisia sen kanssa, mitä Suomen laki vaatii yhdenvertaisuudesta ja tasa-arvosta.